Morjesta. Täällä olisi menossa kamperin säätö kiinteästä taka-akselista. Elikkä tää on vähän kinkkinen homma. Täällä nyt on semmonen 1,5 astetta vähän päällekin kamperia takana. No ei se nyt tässä varmaan näytä paljolta. No mitataan nyt tuo kamperi tosta vielä äkkiä. Niin nähdään, että minkä verran se suurin piirtein voisi olla. No siellä on kamperia semmonen, melkein 2 astetta. Ainakin 1,5 astetta näköjään. Justi. No ei ihme, että kuluu nuo renkaat. Se on aika paljon se 1,5 astetta joo. Ja se kuluttaa nämä sisälaijat. No niin kuin tästäkin näkee heti. Että on tapa-arvoja. Kuluttaa aivan sisälaitoja. Tälläkään renkalla on jo monta tonnia ajettu, niin sisälaitoja on aivan pilalla. Niin mä nyt katsoin vähän, että minkä verran tätä pitäisi saada säättyä, että saisi suoraa. Tuo nyt on suurin piirtein suoras nyt. Niin tonne joutuisi laittaa noin paljon prikkaa tonne ylös, että me saataisiin tuo rengas suoraan. Eli tuo oli niinku aika paha tuo tilanne täällä jo. Ihmekään kun ne renkaat kuluu. Eli täällä on navat 4 pultilla kiinni. Ja silloin kun tää auto on normiasennossa, niin nämä pultit tuolla on aika lailla niinku vaakasuoras tässä näin. Nythän tää on huomattavasti liian alhaalla, koska nuo iskarit tai pumput tuota nyt niinku irti. Tässä on tuolla kiinni, niin se on huomattavasti ylempänä tämä. Eli mä ajattelin pistää näitten 2 alle prikat tuonne ylös. Koska tuota kamperia ei mitenkään muuten tällä pysty säätämään. Että se on vähän tämän kiinteän taka-akselin ongelma, että tätä ei niinku säätä käytännössä mitenkään. Noin, nyt se olisi siellä kiinni. Ja tässä näkyy tää kamperi. Eikä nyt täällä olisi noin 1,4 astetta, mutta tää on ihan väärässä kohtaa nyt. Tuo taka-akseli tässä, niin se on huomattavasti enemmän, kun mä löin tän kiinni täältä. Eli täällä on aika paha tuo kamperi kyllä. Siis tosikin paha. Ja ihmekään, että se kuluttaa noita renkaita. Kokeillaan saada tää nyt huomattavasti pienemmäksi niillä prikoilla. Tässä nyt näkeekin, miten vinos tää on. Tuo jarrulevy tossa, sehän on aivan vinossa. No niin. Mä laitoin tonne 1 prikat. En tiedä näkyykö tätä yhtä. Mutta joo, siellä on 1 prikat nyt. Tuolla ylhäällä. Molemmilla puolilla. En näkyykö yhtään. Eikä ne oli niin kuin noin 1,5 millin prikat siellä nois yläkohdissa. Ja ne on niin kuin käytännössä vaakasuoras tässä, kun tää auto on niin kuin näin normiasennossa. Eli kun mä noihin laitoin prikkaa, niin se vain suoraan säätää sitä kamperia. Tai no lähes suoraan. Sitten jos mä tuohon alimpaankin laittaisin tai ottaisin noihin 2, niin sitten mä voisin säätää sitä aurausta. Tai siis takanahan nämä renkaat auraa pikkasen. Ja ne on pikkasen niin kuin sisäänpäin vinossa. Niistäkin voisi kokeilla korjata. Eihän se niin kuin, kun auto on vakiokorkeuksinen, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta kun auto on madallettu, niin sekin vaikuttaa sitten niihin renkaiden kulumisiin aika paljon, joku se on sitä niin paljon sitä aurausta takana. Ja katsotaanpas nyt, mitä tää näyttää. No ei oo paljon.
No se on semmonen 0,3 astetta. On nyt miinuskamperia tällä hetkellä. Eikä se on lähestulkoon suorassa. Ihan hyvä. Ihan hyvä pitäisi nyt olla. No joo, pitää laskea auto alas ja katsoa, että miltä se vaikuttaa. Tästä nyt näkee paremmin tämän renkaan tilanteen. Eli on tää reunasta aivan kulunut. Muutetta on aika hyvä. Näyttäisi vähän siltä, että tässä olisi ollut liian vähän painetta. Tässä oli 2,2 baaria, mä sen tarkistin. Eli mä nyt pistän tänne sitten ani 2,5 baaria. Ja tässä keskellä tässä on tasan 6 milliä vielä pintaa. Että joo. Ja hyvin on tätä reunaa kuluttanut. Tässä käännössähän juuri muuten on järkeä, paitsi just tämmöisissä erikoistilanteissa. No laitan suoraan 3, niin eiköhän tuo piisaa. Se on hyvä. No niin, nyt on huomattavasti paremman näköinen tilanne. Elikkä nyt mulla on takana miinuskamperia vähemmän kuin edessä. Eessä mulla on noin 1% negatiivista kamperia, koska sitä ei kerta kaikkiaan vaan saa pienemmäksi. Siihen pitäisi vähän tehdä isommaksi sitä uraa, että saisi säädettyä sitä kamperia vielä pienemmäksi. Joo, huomattavasti parempi nyt. Tässä näkyy tää toinen puoli. Eli kyllä tää takana nyt on vähemmän kamperia mitä edessä. Eikä tuolla on varmasti nyt alle aste kamperia, miinuskamperia molemmilla puolilla. Jees, eli näytti ihan toimivalta patentilta tämä nytten. Jos ne renkaat ei kuluisi enää niin pahasti. Toivotaan. No joo, eli tämmönen 1,5 milli prikka vaikutti kamperiin noin 1 asteen. Aika hyvin. Ja tämmöisellä ohkasilla sais, tai no vielä huomattavasti ohkaisimmilla, sais sen suuntauksen vielä täysin suoraan, jos haluaisi. Eli nythän nämä takarenkaat pikkasen auraa, niin kuin monesti auraa justiin kun on etuveto-auto, niin takana auraa ja eessä harittaa. Mutta sen saisi myös näillä korjattua luultavasti. Pitäisi olla vaan huomattavasti ohkaisempia, kun tämä on sen 1,5 milliä, niin pitäisi olla jotain 0,5 milliä tai jotain semmoista, tämmönen prikka. Sitä voisi kokeilla vielä, koska sehän ongelma tässä, tai jos just jonkun madaltaa autoa, niin tulee lisää aurausta ja lisää kamperia taakse aina. Se on se ongelma, niin saisi sitäkin vähän fiksattua, vaikka ei se nyt kovin paha ongelma ole nyt tällä hetkellä ainakaan. Mutta toki se vaikuttaa renkaiden kulumiseen kanssa sekin. Mutta juu, tämmönen video nyt tällä kertaa. Moro!